joo. Eikä tossa... Vähän gradas noita tota... Rannasin noita... Utrassa ja muutama ja... Sieltä tasot ja... Tavataan muutama näitä... Utras-palkintopakkoja tässä... Videolla. Ja... Joo, aika hyvä. Katsotaan, mikä näistä nyt on huono ja avataan se sitten. Toivottavasti saataisiin jotain päivitystä tiimiin. No vielä oikeastaan... En vielä ole pelannut mitään, että... Jos varmaan huomenna... Huomenna aloittaa sitten. Pelaamaan. En tiedä sitten missä vaiheessa aion kuvata, mutta jossain välissä tulee varmaan gameplay-video. Ei tullut mitään, oliko täällä vielä muita? Ei. Katsotaan, otetaan yksi kultapelaaja. Jacob Nielsen. Joo. No, avataan nyt tässä järjestyksessä, miten ne on tullut. Lajua ja Darren Helm. Mulla on me Supremiumeja. Tuossa on peruspakka. Joo. Tää kolme kultapelaajapaketti. Bert Heeg. Simekkiä ja Megna. Heitän kasia. Ottaisko nää valinnat? Itse asiassa otetaan nää ihan peruspaketit. Otetaan vielä tää yhden kahden kultapelaaja pakka. Genonia. Minskei. Niistä ei mitään. Otetaan tosta toi peruspakka. Godet. Sandström. Kajula. Tästä ainakaan vielä. Uskon, että näistä mikään menee tiimi. Sieltä niin. Saitsev. Mutta kun nyt en muista, että... Oho, power up sieltä. Ja Sylvain Lefebvre. Muista, että mitä mulla oli kolmosparissa nyt. Saattaa ehkä Saitsev mennä. Mutta saattaa olla, että tipahtaa tämän näiden pakettien jälkeenkin. Lander toista kertaa. Näemme. Ei oikein mitään sieltä. Taas näitä premiumeja. Sitten miten mä nää ajattelin vetää. Otetaan nää valinta. Priimapakka. Otetaan nää valintapakat ekaa, koska näistä nyt tietää varmana, että tulee se overalli. Kaapo kakko. Kopli. Junso ja Donskoi. No tää oli aika suht helppo valinta. Ja me sit Kaapo otetaan, saanko tiimiin mahtumaan, mutta... Sitten tästä videon jälkeen taas katella. Otetaan tää 81 seuraavan. Markström. Tak. Winston. Mike Smith.
Se on aika huvittava, kun mä oon kattonut niitä videoita, missä tyypit availee näitä ja tosi moni on tätä Daniin saanut. Niin, niin kaipa mä minäkin otan se, koska tää on nyt eka erikoiskortti. Tää nyt varmasti menee joukkueeseen. Sitten tosta toi 80-82. Paul. Ei, täällä anna näitä samoja. Girard. Sam Girard. Kyllä me se otetaan siitä. Vähän hyökkävämpää pakkia. Joo, otetaan sitten tämä yhden premium. Ylipäätään 80 täältä tulla. Oho, Burns, ei huono. Ei ollenkaan huono, tämä menee kyllä tiimiin heittämällä. Sitten kaksin kappaleen näitä. Gary Cheevers ja Nido Niederreiteri. Tämä on varmaan aika saatanan lyhkänen. 180, kyllä. Se ei ainakaan käyttö ole tulossa. Sitten tämä Prima-paketti viimeisenä. Primat ei yleensä kovin hyvin. No kolikoita sentään. Verhegi. Ja se Carpenter. No jaa, ei täältä tullut mitään. Jees, eiköhän päätellä tämä video tähän ja jatketaan sitten taas seuraavalla kerralla tämmönen nopea paketti, tämmönen nopea ruspalkinto ja avaus tähän väliin. Mutta ensi kerralla nähdään, morjens.